trying to blow the Rhydonium. You think? You should have left me in prison! Din Djarin tovereineen hakee Mayfieldin vankilasta saadakseen tämän avulla Moff Gideonin olinpaikan selville. Saadakseen tämän tiedon heidän pitää kuitenkin soluttautua planeetta Morakilla olevaan Imperiumin tukikohtaan. Tästä ei kuitenkaan tule helppoa, sillä Dinin etsintäkuulutetut toverit eivät noin vain helposti pysty menemään sisään tukikohtaan. Hoitaakseen tehtävänsä Din joutuu tekemään useita henkilökohtaisia uhrauksia. Tämä jakso totta puheen yllätti mut. Mä en odottanut, että näin lähellä kauden loppua me saadaan jakso, joka menee näin syvälle Bill Burrin esittämään Mayfield-hahmoon. Tämä ei kuitenkaan ole ollenkaan huono yllätys, sillä jakso oli oikein viihdyttävä. Jakso keskittyy siis pääosin Din Djarinin ja Mayfieldin seikkailuun tässä imperiumilaisessa tukikohdassa. Matka sinne aluksella, joka on täynnä räjähdysherkkää tavaraa, ja sitten itse paikan päällä, kun he yrittävät välttyä kiinni jäämiseltä. Tästä matkasta mun pitää kuitenkin ensin kertoa yksi hauska muisto, joka mulle tuli mieleen. Mä olin kerran junalla matkalla Tampereelta pohjoiseen ja mun viereen istui tällainen ihan mukava ukkeli. Suomalaiseksi epätyypillisen tapaan se alkoikin jutella mulle kaiken näköistä leffoista lukulaitteisiin. Ja siis se oli aluksi mulle ihan ok, mukava välillä nähdä sosiaalisiakin suomalaisia. Mut sit se vaan jatkoja. Mä olisin vaan halunnut välillä katsoa vähän mun puhelinta tai ihan vaan olla hiljaa hetken aikaa. Tän Mayfieldin ja Dinin suhde tuntui just tältä tän jakson alussa. Oli hauska nähdä, kun Mayfield vaan pälätti ja Din ei suostunut reagoimaan siihen mitenkään. Olihan siinä sellainen klassinen, me ollaan kaikki samanlaisia ja meissä ei ole mitään yhteistä sananvaihto, mutta kaikkiaan se oli hyvin viihdyttävää seurattavaa. Mutta jakso ei tietenkään olisi The Mandalorian, jossa olisi pelkkää istuskelua. Ennen kuin tähän dynamiikkaan ehtii kyllästyä, alkaa taas toiminta ja rähinä. Tällä kertaa haasteena Dinillä on se, että hän on naamioitunut Stormtrooperiksi, eikä hänellä näin ollen ole vakioaseitaan käytössä. On siksi huikea nähdä hänen päihittävän vihollisia altavastaajan asemasta. Jakson ohjaaja Rick Famuyiwa antaa toiminnaltaan loistavaa energiaa. Erityisesti rakastin hetkeä, jossa Din nappaa vihollisen keihään ja heitti sen sitten toiseen viholliseen. Suorasukainen ja vikkelä kuvaus saa toimintakohtauksen tekemisen näyttämään helpolta, niin sujuvaa se tässä on. Myös viime jaksossa mukaan tulleet Cara Dune, Fennec Shand ja Boba Fett saavat omat hetkensä toiminnassa. Joskus on vain tyydyttävää nähdä jonkun hahmon olevan hyvä työssään, ja siinä nämä kolme hahmoa onnistuvat. Cara ja Fennec antavat tarkkaampujina tukea Mayfieldille ja Dinille tyylikkäästi tiputtamalla näitä seuraavat Stormtrooperit. Boba Fett taas pääsee näyttämään ikonisen Slave 1-aluksensa aseistusta. Kolmikko on muuten jaksossa hiukan syrjässä, ja nämä riemastuttavat toimintakohtaukset auttavat kompensoimaan tätä. Mayfieldin kautta jakso auttaa avaamaan, millaista ajatusmaailmaa löytyy Imperiumia seuraavan mielen takaa. Opimme, että hänellä on aika kyyninen näkökulma maailmaan ja käytännössä menee vanhalla kunnon kaikki hallitsijat ovat samanlaisia periaatteella. Star Wars on pohjimmiltaan taistelu hyvän ja pahan välillä, joten siinä mielessä tämä tuntui vähän oudolta tässä jaksossa. Toki tähän universumiin mahtuu harmaltakin, mutta sen tullessa entisen imperiumilaisen kautta tuntuu se vähän oudolta. Hyvin erikoisen tuntuinen on myös kohtaus, jossa Imperiumin hävittäjät auttavat Dinia ja Mayfieldia, ja nämä pian löytävätkin itsensä hurraavien Stormtroopereiden ympäröimänä. Kaksikon kohdatessa Mayfieldin entisen esimiehen tilanteeseen tulee kuitenkin taas lisää selkeämpiä sävyjä. Kohtauksessa pitää antaa kyllä pisteet Bill Burrille, joka teki loistotyön. Esimiehen vähätellessä alaisuudessaan kuolleita Stormtroopereita on Mayfieldin monimutkaiset tunteet käsin kosketeltavia. Hänen naamastaan suorastaan näkee, minne kohtaus on menossa, mikä luo tilanteen ratkaisusta erittäin tyydyttävän. Kohtaus on myös hyvä muistutus siitä, ettei fasistit koskaan välitä alaisistaan ja niiden puolella häviää aina. Jakso myös haastaa Din Djarinin mandalorialaisen uskonnon uudella tavalla. Olemme sarjan alusta asti nähneet, miten tärkeää hänellä on peittää kasvonsa. Tämän jakson tehtävä kuitenkin vaatii kompromisseja, kun Grokun henki on vaakalaudalla. On saman aikaan ikävää nähdä Dinin joutuvan luopumaan jostain hänelle tärkeästä, mutta myös tavallaan miellyttävää tietää, että hänen prioriteettinsa ovat kohdallaan. Jakso kutsuu myös reflektoimaan, mitä muutoksia seikkailu on Dinissä saanut aikaan. Erilaisten mandalorialaisten kohtaaminen ja rakkaus Groguun ovat saaneet aikaan ihmeitä. Toinen loistava esimerkki on viesti, jonka hän lopussa lähettää Moff Gideonille. Sanat ovat samat kuin Gideonin puheessa viime kauden 7-jaksossa, mutta merkitys aivan eri. The Mandalorian osa 16 The Believer on viihdyttävä paketti, joka herätti sellaisia ajatuksia. Vähän lyhyempi arvostelu tällä kertaa, mutta se on ihan noudatettavaa, kun näitä jaksoja on niin monta. Enää yksi sarjan toista kautta jäljellä, katsotaan mitä sen jälkeen keksitään. Mulla on ainakin Clone Wars-sarjan ja Sithin kostoelokuvan arvostelut kirjoitettuna jo. Mutta nyt siitä tykkäys-nappia painamaan, kanavaa tilaamaan ja niitä positiivisia ja rohkaisevia kommentteja kirjoittamaan siitä. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.